Moi moi ja terveiset täältä Brookstresket, eli Brookin järveltä, Inkoosta. Lähin hetki sitten liikkeelle tuosta Fagerviikin rannasta. Tässä on tämmönen vene. Tuossa on tämmöisiä soutuveneitä parkissa, tämmönen vähän epävirallisen näköinen paikka. Laitan karttalinkin tuohon videokuvauskenttään. Tarkoitus olisi meloa tässä pari päivää yksin. Tutustuu vähän noin saaren pohjoisosiin ja menen lopulta sitten yöksi teltalla Kupholmeniin, joka on saari, missä me viimeksi oltiin Veetin kanssa yötä, ellei löydä jotain toista mielenkiintoista paikkaa täältä. Mä pistän tohon ylös vielä linkin siitä meidän viime reissusta. Eli mä täysin väärin muista, se viime reissu taisi olla syyskuuta, ja mä muistelen, kun Veetin kanssa katsottiin muuttolintuja sillä videolla, ja nyt on kans muuttolintuja, mutta ne menee tällä kertaa toiseen suuntaan. Nyt eletään kevättä, mulla on kiikarit mukana. Katsotaan vähän lintuja, kalastetaan, näin poispäin. Äsken just tossa, kun pakkasin kameran ja laitoin auton parkkiin, niin luin ikäviä uutisia. Pentti Linkola, suuri luonnonystävä, menehty tässä. En lukenut sitä oikeastaan muuta kuin vaan otsikon, niin olkoon tää nyt vaikka sitten Linkolan muistolle tää retki. Muista pistää kanava tilaukseen ja tervetuloa mukaan. Tässä pari anekdoottia. Siinä on Fagerviikin kartano. Mä oon kuullut luotettavalta taholta, että siellä kummittelee. En itse uskaltaisi mennä koko paikkaan. Ja siinä vieressä on taas Fagerviikin kirkko. Ja siihen liittyy semmoinen erikoisuus, että siellä on Suomen vanhimmat urut. Ja ne urut on sellaiset, että siihen vaaditaan, pitää olla kaksi kanttoria. Toinen polkee ilmaa niihin urkuihin ja toinen soittaa. Olisi ihan hauska nähdä, miten se homma toimii. Tuli vähän tämmöseen suojansaa poukamaan, pitää pientä taukoa. Täällä on aika kova tuuli. Ei mitään onneksi semmoista, mistä pitäisi olla huolissaan, mutta kuitenkin. Nautin yhden jääkylmän kokiksen. Täällä on aika lämmin. Siitä tuli mieleen, mä oon ollut tipattomalla yhtä ravintola-illallista. Täytyy sen myöntää, että yhdellä ravintola-illallisella nappasin vähän viiniä, kun oli hyvät ruuat tuo Porvoossa vaimon kanssa, mutta muuten niin mä oon ollut nyt 3 kuukautta, eli vuoden alusta tipattomalla. Alun perin piti olla vaan tipaton tammikuun, mutta se sitten vähän venähti. Ja mä itse asiassa päätin silloin tammikuun lopulla, että jos mä oon 3 kuukautta tipattomalla, niin sit mä jatkan vuoden loppuun asti. Ja pari päivää sitten mä tajusin, että herra jumala, sehän on nyt se tilanne. Eli mä oon päättänyt, että mä en koske alkoholia tänä vuonna ollenkaan. Ei siihen liity mitään semmoista mä oon periaatteessa vähän vastaan tuommoista noita tuommoisia ääripäitä, koska itse tykkään hyvästä ruuasta, hyvästä viinistä, hyvistä erikoisoluista, pienpanimo-oluista. Mutta kokeillaan nyt tällaistakin. Se mihin mä oon niinku ihan ihastunut tässä hommassa on niinku viikonloput. Ja varsinkin nyt kun kesä tulee, niin mä tykkään jotenkin silleen, muu perhe on aika semmosia aamuunisia, lapset, niin ne on aina nukkunut pitkään. Niin mä tykkään herätä viikonloppuna aikaisin aamulla, keittää rauhassa kahvit ja esimerkiksi katsoa vaikka YouTubesta joku hyvä melontavideo. Oikeesti mä teen sitä viikonloppu aamusi eniten. Tai sit vaan mennä pihalle vaan kahville ja olla pari tuntia ennen kuin kaikki muut herää, niin ihan itekseen. Alkoholi on vähän huono siihen. Vaikka mä ottais montakaan annosta, varsinkin punaviini, on jotenkin semmonen, on semmonen niinku epämääräinen olo, niinku vaikka en nyt ois mikään krapula, eikä ois juonut enempää kuin sen 2-3 lasillista, niin ei se ois niinku mulle sen väärti tällä hetkellä. Mä jotenkin tykkään siitä fiiliksestä, kun on aivot on kirkkaana, herää lauantai-aamuna 7:00 ja pystyy heti alkaa puuhaa kaikkea siistiä. Se on se suurin syy, miksi mä en halunnut tipatontakaan lopettaa, koska mä en halua eroa siitä just tosta fiiliksestä, minkä toi tuo. Plus mä nukun paljon paremmin. Mulla on leposyke laskenut, mä oon mitannut tuolla suunnan kellolla. Tai en ole varsinaisesti mitannut, vaan se kello mittaa sitä ihan pyytämättä kiinni. Leposykkeet on laskenut ja kaikkia
unenlaatu on parantunut ja ihan niinku mitattunakin ja tälleen, niin mä suosittelen kokeilemaan, sitä koskaan kokeillut tipatonta. Sanokaa joku, joka teistä ymmärtää, niin tätä aina välillä. Nyt sain simpukan uistimella, mutta ylipäätään, niin onko nää syötäviä? Voiko näistä syödä? Kertokaa joku, jättäkää kommenttia tuohon videon kommenttikenttään. Tämä yksilö on kyllä sinänsä syöty jo, mutta tota niin. Joku on ehtinyt ensin, mutta tota. Onko järvisimpukat, suomalaiset järvisimpukat, niin voiko niitä syödä? Täällä on ihan hiljasta. Mä en tiedä, tunnistaaks muut niinku tämmöstä, mutta nyt mulla ei ole sitä ongelmaa, mutta joskus silloin täällä on semmonen ongelma, kun on yksi. Ja kun tottunut siihen tätä perheellisenä ihmisenä, että on sitä niinku hulabaloota siinä koko ajan, lapset tarvii koko ajan jotain ja vaimokin silloin tällä tarvii jotain. Ja no ylipäätään kuitenkin pitää niinku ajatella muita ihmisiä, jos on kaikkea touhuu hirveästi. Niin. Sitten tulee vähän semmoinen outo olo, kun lähtee yksin retkelle. Tulee vähän semmoinen niin kuin hetken, siinä kestää pari tuntia, että on vähän semmoinen suorittava olo. Taas alkaa vähän tuulea. Ensin on kauhea kiire jonnekin. Pari tuntia sitä kestää ja sitä niin kuin miettii koko ajan sitä kaikkea säätä ja onkohan siellä saaressa joku toinen ja kaikkea tällaista. Ja sitten alkaa se relaus. Vaihe sitten hetken päästä, kun tajuu, että ei tässä niinku mihinkään kiire. Nyt teki kello on vasta 3:30. No nyt on vähän nälkä seuraavaksi. Pitää tehdä jotain ruokaa tässä vähän. Syön koko päivänä aamiaista lukuun ottamatta mitään. Täytyis vaan muistaa, ja nyt muistankin, nauttii tästä olemisesta vaan ja siitä ei ole mihinkään kiire. Kotona paahdettu ja Kolumbia kastilo taisi olla. Papu. Muutenkin tosi simppeli lounas. Iltaruuat on sit semmosia, mihin tulee panostettua. Lounaat on kyllä sellaisia. Kiva päästä liikkeelle ja jatkaa matkaa mahdollisimman pikaisesti. Toivottavasti äänestä kuulee edes jotain. Täällä on nimittäin aikamoinen puhuri. Tuulee aika kovaa. Tulee niin kovaa, että toi mun MSR:n Pocket Rocket 2, toi keitin. Se on aika avoin keitin. Piti rakentaa tommoset tuulisuojat lautasesta ja noista härpäkkeistä siihen. Vedetään tämmönen opea lounas Leaderin. Rice meal, mä en tiedä mikä täällä on se proteiinin lähde. Olisiko jotain kanaa tai jotain. Tää on yksi harvoin gluteenittomia, mulla on se keliakia, niin joutuu aina valitsemaan gluteenittoman retkiruuan. Mutta tänne vaan vedet sekaan, odotetaan 15 minuuttia ja sitten lusikoidaan suoraan tältä pussista vajaa 700 kaloria ja sit jaksaa taas meloa. Tästä paikasta vielä, mä en niinku silleen tiedä tän historiaa sen tarkemmin. Mutta mä oon kuullut, että nämä kaikki nämä maat tässä on kuulunut aikoinaan Fagerviikin kartanolle. Ja se on se syy, miksi täällä ei ole mökkejä missään. Tää on niinku ihan siis voi sanoa erämaajärvi. Aika hassu, just kun mä sanoin, niin mä näen yhden mökin tuolla ja mä en ole aikaisemmin nähnyt niinku tänäänkään ja viime reissulla ollenkaan niin yhtäkään mökkiä. Mutta nyt tuolla on yksi. Mutta joka tapauksessa niin tää on yksi harvinaisia Uudenmaan. Ihan erämaajärviä, mitä ei ole, ei ole rantoja pyssytetty täyteen kesämökkejä. Tää on oikeesti vähän kuin olisi Lapissa tai jossain.
Katoin äsken kännykkää, mutta tuli siitä mieleen, kun toi Esan erästä ja luonnosta oli kommentoinut mun videoa noista aurinkopaneeleista. Ja Esa on kommentoinut ennenkin mun videoita ja mä oon siitä sillä tavalla ylpeä, että mä oon Esa-videoita kattonut ja niistä oppinut paljon eräjuttuja. Ja no, kaikki kunnia Esalle, ottakaa seurantaan Esan erä ja luonto. Ja siellä on paljon hyviä juttuja, nimenomaan niin kuin opetusmielessä hyviä juttuja. Mun tuli siitä mieleen, että toivottavasti kukaan ei silleen kuvittele, että tää mun YouTube-kanava niin kuin yrittäisi olla joku semmoinen niin kuin opetus YouTube-kanava. Ei todellakaan. Mä en oo mitenkään niin kuin asiantuntija yhtään missään. Mä oon vaan innokas luontoharrastaja, joka oikeastaan nyt myöhemmällä aikuisilla on ottanut takaisin tämän homman. Mä kerroin aikaisemminkin linkkaan tuohon ton Kukkiajärven videon, missä mä sitä kävin vähän läpi, että mä olin aikaisemmin varhaisteini-iässä ja teini-iässä. Tuli käyty Lapissa ja vaeltamassa ja sitten joskus 17 vuoden tienoilla yllättäen alkoi kiinnostaa muutkin asiat, tai nimenomaan muut asiat, ja sitten tuli jossain vaiheessa syntyi vanhin poika, ja, tai armeija tuli sitä ennen, ja vanhin poika, ja näin poispäin, ja sitten jäi nämä harrastukset, ja sitten mä oon ruvennut oikeastaan viime vuosina tekemään tätä uudestaan, ja mun rooli ehkä, tai tämän kanavan rooli on enemmänkin semmoinen kannustin siihen, että tavallinen ihminen alkaisi liikkua luonnossa enemmän. Mä yritän näyttää jotenkin, pyrin siihen, että mä yritän näyttää, miten tästä hommasta niin kuin nauttii. Totta kai joskus, jos musta tuntuu siltä, että mä tiedän jonkun asian, niin saatan sitten ikään kuin opetusmielessä siitä kertoa, mutta tänne ei todellakaan tarkoitus olla mikään muu kuin pelkkä fiilistely YouTube-kanava. Mullakin on tietyt rajoitteet tässä liikkuvuudessa. Mä en ole mikään nuori puuma niin sanotusti, kun mä tuon kanootin kanssa tuo kohellan. Mutta se on juuri se pointti, että oot ihan sellainen kuin itse oot. Ja lähet vaan liikkeelle. Ja ei sillä ole mitään merkitystä. Jos menee vähän hitaampi on tahti, niin ei ole yhtään mitään merkitystä. Esimerkiksi mullakin oli jossain vaiheessa sellainen fiilis, että mä niin kuin halusin tehdä tiettyjä asioita, joista melominen oli yksi. Ja mä jotenkin koko ajan ajattelin, että sit kun mä oon laihtunut niin kuin 20 kiloa tai 15 kiloa, niin sit siinä vaiheessa mä rupean tekemään sitä ja tätä. Sit mä olin vaan jossain vaiheessa, että niin kuin fuck that. Ja sitten lähdin vaan menemään ja ei se mitään. Tää on todella kivaa. Mä haluan kannustaa kaikkia liikkumaan. Ottakaa lapset mukaan. Ne muistaa nämä retket lopun elämäänsä. Tällä retkellä ei ole nyt lapsista kumpikaan nuoremmista pojista mukana. Johtuu ihan siitä, että nyt on aika kylmät vedet ja mulla ei ole niille kuivapukuja ja mä en uskaltanut vetiäkään ottaa sen takia, koska jos kävisi jotain, niin ei olisi kiva sitten en tiedä veden lämpöä, mutta veikkaisin muutamaa astetta, 3, 4, 5 astetta. Kuiva puku on näillä kelellä täysin välttämätön ja en viittinyt sitä riskiä ottaa, että kävisi jotain, niin sen takia on täällä tänään yksin.
ei tullut otettua tuota veden suodatinta mukaan, niin, ja vesi on, juomavesi on loppu, niin tuota, keittelen tässä vettä huomistakin varten. Ja sit mä paistan kohta tuota yhden pihvin, mutta mulla on tossa tommonen bataatti, joka on tarkoitus hitaasti tossa kypsentää. Optimaalisesti se olisi niinku hiilloksella, mutta tota, tässä täytyy hetken aikaa odotella hiilosta ja sitten pistän sen tonne tosiaan tota hiilten sekaan hitaasti tulemaan. Kyllä vaan. Kuten kuvasta näkee, niin täällä on ihan pilkko pimeätä. Yritän epätoivoisesti tässä valaista itseni hyvän yön toivotuksia varten. Oli erittäin hieno päivä. Homma jatkuu huomenna aamuna. Kello on 21.30. Mä menen tästä telttaa, otan kirjan ja lueskelen sitä hetken ja rupean nukkumaan. Ja aamulla nähdään aamupuuron merkeissä ja homma jatkuu. Hyvää yötä! Testataan tällaista Warrior Coffeein luomu instant kahvia, joka on voi kahvi. Se on jos tiedätte bulletproof kahvi, niin toi on vähän niinku sama asia, ja sit siinä on lisätty kai jotain, ehkä jotain mausteita. Kirkastettua voita eli geetä, sitten on extra virgin kookosöljy, freeze dried arabica coffee. Merisuolaa. Yhdessä annoksessa on 118 kaloria. Eli ihan hyvillä mielin pistän 2 pussia tänne heti kärkeen. Mä juon aamulla aina pari kuppia heti ennen aamupalaa, niin muutenkin niin
voisi jäädä vähän köyhäksi, jos laittaisi vaan yhden pussin, kun tuohon käskettiin pistää tuota 1,5-2 desiä vettä tuommoiseen yhteen pussilliseen. Sitten mä luin jostain semmoisen vinkin, että näitä pusseja kannattaa vähän lämmittää tässä. Lämmittää tässä tota kuuman vesihöyryn päällä, varsinkin nyt kun me ollaan oltu täällä tota retkellä. Täällä on ollut pakkastakin yöllä aste 2, niin tota, saadaan tää kama täältä paketista uloskin. Niin tää tuntuukin ihan kovalta, että jotenkin niin, että mä huuhtasin tän kuumalla vedellä tästä päältä. Idea tässä oli kaiketi se, että tämä pussi paksautetaan kahtia tässä keskellä reikää, siitä valuun plöröt tonne kuppiin, pistetään se toinen, mutta tuoksu on heti semmonen kookos, rasvainen kookoksen tuoksu. Erittäin miellyttävä kyllä. Oliko ne nyt jotkut mongoloidit vai mitkä ne nyt oli, jotka joi sitä rasvateetä, eli ne sekoitti jakin rasvaa teehen ja tekivät pitkiä työpäiviä siellä arolla ja kylmissä olosuhteissa. Tämä villitys on lähtenyt siitä liikkeelle ja sanoisin, että tämä ei sovi millekään sohvaperunalle ehkä tämä homma siinä mielessä, että tässä kuitenkin on niitä kaloreita ja monissa paikoissa sanotaan, että tämä laihduttaa, niin joo, varmaan laihduttaa, mutta pitää varmaan vähän muutakin tehdä kuin vaihtaa kahvi tähän kahviin. Eli tämä yleensä siis, tästä puhutaan, että tämä korvaa aamiaisen kokonaan, antaa energiaa pitkälle päivään. Eli kun vetää tämmöisen kahvin, niin ei sitten mitään kananmunaa ja pekonia ja kaurapuuroa siihen päälle välttämättä kannata alkaa kiskoa. Mutta mä ehkä ajattelen sen silleen, että no ensinnäkin kotona on vähän silleen, että lähtisikö tämmöisiä annospusseja boksauttelemaan, kun sen voi tehdä kotona muutenkin. Mutta tämä on kyllä äärimmäisen, siis sen palautteen annan, että tämä on äärimmäisen kätevä. Ja sitten kun tämä on kuitenkin tämä pikakahvi, niin kohta maistetaan, että onko tämä hyvää pikakahvia. Niin se on jo arvo sinänsä, että jos joku firma saa pikakahvista tehtyä hyvän makusta, niin se, että mä keittelen nokipannukahveja ynnä muita, mulla on aeropressi mukana tällä retkellä ja kaikkea, niin sehän johtuu siis pohjimmiltaan siitä, että pikakahvit maistuu niin pahalle yleensä. Totta kai se olisi paljon helpompaa heittää just termariin vaan pikakahvi murut sinne pohjalle ja vettä perään, mutta kun elikkäs. Tää ravistetaan, tästä pitäisi tulla vähän semmoista niinku vaahtoa. Pihahdus kuuluu. Tää on miten hyvä ylipäätään tää termari tota retkellä, kun ainakin mä kun mä menen yhden kattilan taktiikalla, kun mä oon yksin liikenteessä, niin joo, se on ihan tämmöstä vaahtoa. Et mun pitää sille yhdellä kattilalla tehdä kaikki asiat. Mä teen itse asiassa lounaankin. Keitän lounasta varten keitinvedet. Laitan sit kuivaruuat termariin ja näin poispäin. Niin tää termari on hyvä, saa tehtyä itselle aamukahvit ihan alkuun ja sitten sen jälkeen voi juoda rauhassa sitä kahvia samalla kun teet muita hommia tossa. Se on ikävä tunne, että jos alkaa tekemään mieli kahvia, niin kuin toista kuppia kahvia, ja sit siellä onkin puurot siellä kattilassa. Noniin, nyt maistetaan. Tää on tosi miellyttävä tää. Miellyttävä ensituntuma, tuo rasva tekee sen. Eihän tää siis silleen, että jos on niinkun hifistelee, niin kun on ihan super kahvihifistelijä, niin tietenkin tää rasva peittää vähän tota kahvin makuun tai ehkä sen niinku huonoja ominaisuuksia. Mut siis kokonaisuus tässä on kyllä niinku oikeesti aika hyvä.
hyvän makunen. Joo, kyllä tää retkeilykäytös varmaan on ihan jees. Saa sitä energiaa aamulla päivän käyntiin ja sit jos aamiainen ei kiinnosta syödä niin tuhti aamiaista, niin vetää pari pussia näitä ja lähtee melomaan, niin varmaan jaksaa. Semmonen hyvä vinkki, jos ei ole jollekin tuttu, niin kuivattua ruokaa, ihan mitä tahansa voi laittaa tätä aamupalalla jo tämmöiseen ruokatermokseen. Tää on itse sitä samaa Meksikon pataa, mitä mä tein, mä laitan tohon linkin. Tätä vettä kannattaa laittaa silleen aika paljon siinä mielessä, että mä oon itse tykännyt retkillä aina siitä, että nää ruuat on että ne ei oo kauhean sellaista tönkköä. Tää on kuitenkin hyvä tapa saada varsinkin sitten talviaikaan nestettä. Kun juomavesi on jääkylmää, niin sit kun sulla on ruuassa mahdollisimman paljon nestettä, niin sitten ei tarvi kiskoa sitä kylmää vettä niin hirveesti. Jos muuten jotain voin suositella lämpimästi, niin se on kunnon makuualusta. Mä olin aikaisemmin käyttänyt, vaikka mä olin panostanut telttoihin ja makuupusseihin ja jotenkin tuntuu aina siltä, että makuualusta on niinku parisataa euroa sijoittaminen, niin rahalle olisi muutakin käyttöä, mutta sit mä ostin Expedin Synmat 9 LV makuualusta, joka on siis ilmatäytteinen makuualusta. Siinä on semmoinen integroitu pumppu, mikä käsillä pumpataan ja se on 9 senttiä paksu. Ja tosiaan, en nyt muista leveyttä, mutta se oli ekstra leveä. Tää on, pituus on 197 senttiä, sit leveys on 65 ja paksuus 9 senttiä. Ja sit kun tää jättää vähän löysäksi, niin nukkuu tosi hyvä työunet. Jos tiedätte Uudenmaan alueelta tai miksei muualtakin tällaisia samantyyppisiä järviä, missä ei ole ketään missään, niin kertokaa mullekin. Tuskin te kerrotte. Mut mä oon varmaan tainnut aikaisemminkin sanoa, että täällä ei ole niinku kesämökkiä ollenkaan, eikä mitään jälkiä ihmisistä. Ei näy niinku mitään puhelinlankoja, ei mitään sähkölankoja. Ei yhtään mitään. Vain minä ja lintuja. Mä oon muuten melonnut tän reissun. En oo istunut tossa penkillä kertaakaan. Mä oon polvilteen melonnut. Mä alan nyt tottua tähän polvimelontaan, mitä kaikki aina hehkuttaa. Siinä on paljon parempi, tasapainoisempi asento. Saa enemmän voimaa noihin vetoihin. Ja sit mä otin polvipehmusteet mukaan, niin ei oikein mikään muu oo silleen haittaa, paitsi nilkat. Nilkat väsyy tässä, koska tää penkki on sen verran ulottuu tonne niinku tavallaan liian taakse, jolloin mä en saa niinku nilkkoja koukkuun. Ja sit mahdollisesti nilkkoja alle jotain tukea, semmosiakin jotkut käyttää. Niin mä oon miettinyt sitä semmoista kneeling thwart, mitenhän se lausutaan.
joka tapauksessa semmoinen penkin tilalle, tai ei oikeastaan tilalle, vaan penkin etupuolelle mahdollisimman lähelle keskipistettä. Tulee semmoinen poikkipuu, mikä on sitten silleen vähän kallistettu niin kuin eteenpäin. Siihen tavallaan nojataan ja ollaan polvillaan ja silloin saa nilkatkin silleen parempaa asentoa. Olen semmoista lähdössä ostamaan varmaan ensi viikolla jo. Ja toinen juttu on se, että mä laitan tähän kanootin reunoihin tuohon partaiden alle siellä on menemään semmoiset köydet, mihin pystyy sitten esimerkiksi nämä kamat pystyy sitomaan sit liinoilla helposti niihin naruihin tai köysiin. Noniin, nyt olisi lounasaika. Katsotaan miltä ruoka näyttää. Ennen kaikkea maistuu. Kypsää se ainakin on. Laitan vähän suolaa pikkasen sinne. Aika vahvaa. Mä laitoin chiliä sinne aika paljon. Tää on tätä mustaa suolaa. Kreikkalaista savustettua. Muistaakseni pyökillä savustettua suolaa. En mä edes viittinyt mennä tuonne maihin. Tässä on ihan tarpeeksi mukavaa istuskella ja syödä. Nyt tultiin aika jännää paikkaan. Tässä on tämmönen kelluva saari. Mä luin tästä netistä ennen kuin lähdin tänne retkelle. Pitää tarkistaa mikä tän nimi oli, koska se oli niin vaikea. Tämä on nimeltään Snellbølefluet. Kaikki hyvä päättyy aikanaan, niin kuin tämäkin reissu alkaa olemaan taputeltu. Mulla on tässä 200-300 metriä tuonne rantaan ja autolle ja alan pakkaa kamoja ja lähden kotiin. Kyllä nyt sauna maistuu, kun pääsen himaan ja taidan raapasta yhden Coca-Colan. Se hyödyttäisi mua suuresti, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina tykkää ja jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin tee sekin. Pääsen vääjäämättä kohti 1000 tilaajan rajapyykkiä, joka tarkoittaa muun muassa sitä, että mä pystyn mobiililaitteella striimaamaan livenä täältä Jorppakosta sitten todennäköisesti ensi kesänä. Se on mulla tavoitteena. Vielä puuttuu joku 150 tai oliko 160 tilaajaa, niin on 1000 tilaajaa sen jälkeen täynnä. Ei siinä mitään, mä toivotan vaan hyvät kevään jatkot ja älä jää suremaan koronaa, vaan lähde ulos retkeilemään. Ei se korona siitä miksikään muutu, vaikka katsoisit puolen tunnin välein uutisia ja stressaisit. Jos vaan terveyttä riittää, niin suosittelen lähteä retkeilemään.
Ei muuta kuin seuraavaa videoa ja moi moi!